Joo, sitten tullaan kaikki tänne. Täällä on joku Romuralli. Kauri 2016 ensimmäisen osakilpailuun. Ja erään sinne. Meillä on päätäytyneen 8 lapsen 100 vuoden suoraan. Minulla on nelonen Mersi. Autolla. Kaarina 2. Tultana Reilin Mylsä. Numero 98, Välimäki Timo Oululla, Formaksilla. Numero 45, Tolonen Juha, Myysältä, Käkilöni Reilinta. Numero 47, Keijo Lahdesta, mukaan Latissa ja Autolla. Numero 5, Filipa Matti Rammesniemeltä, Karu Reilin, Liian Kutalla. Numero 75, Tuhoa,
Thank you.
Thank you.
Jarkki Lappeenrantaan Toukkaa reitin taas tullaan.
ja Yeah.
sinne viidosta tohon reisiin. Ja... Thank you.
Yeah.
voittaa tukemaan taas ja Antti Kukki. Kiitoksia arvoisille. Tämä oli Romurolla aiheesta. Vuoden 2016 ensimmäinen osakilpailu. Tänä vuonna ajetaan myös kaksi muuta osakilpailua. Täällä on vielä jonkun verran syömätöntä makkaraa ja kahvia pannussa. Ei ole kauraahan, on Pete kun juoksi makkarakioskille, että pitäkää kiirettä ennen kotian lahtoa kuin makkarakioskin grillin makkaroista ja oikein turvallista kotimakkaraa. Yeah.